KTM Adventure Rally on Skandinavian suurin moottoripyöräsuunnistustapahtuma, joka käydään kolmessa eri sarjassa. Tapahtuman tarkoitus on suunnistus- ja ajotaitojen kehittäminen sekä hauskanpito hyvässä kurapyöräporukassa. Nurmeksessa ollaan ja pyöräsuunnistusta ollaan tässä kolme päivää nyt tuupattu. Ja tämä roadbook-suunnistussysteemi, mikä alussa tuntuu vaikealta, mutta sen kun sisäistää, se on hyvin yksinkertaisempi kuin navigaattori ja tarjoaa kyllä enemmän niin kuin enduropyöräajajille kuin navigaattori. Tapahtuman sarjat ovat roadbook, GPS sekä tour-luokka. Roadbook-luokassa suunnistus tapahtuu reittikirjan avulla. Moottoripyörän lisäksi tarvitset reittikirjatelineen sekä trippimittarin. Reittikirjat jaetaan tapahtumapaikalla. Tämmönen paperiliuska annetaan, missä kerrotaan käännöksiä ja etäisyyksiä ja sulla on jonkunnäköinen trippi siinä ja sit siinä on yleensä ilmoitettu vielä kompassisuuntakin, mihin päin sun pitää lähteä, niin sä voit tarkistaa vaikka navigaattorista, että tieto tuot oikeaan suuntaan lähtee. Ensimmäisenä katson sen, että suurin piirtein kuinka pitkän matkan seuraavaan käännökseen. Rutiini menee parhaiten sille, että kun trippimittarista näet, että sä lähestyt seuraavaa käännöstä, niin sä näet sitä suuren asteluvun ja näet mihin suuntaan se on ja näet siinä sivulla, että onko mitään taloja, pihoja, teollisuuslaitoksia, liikennevaloja, liikenneympyröjä. Totta kai nopeutta pitää puottaa hyvissä ajoin ja käännöksen jälkeen niin on helppo tarkistaa GPS:stä tai tripistä, missä on kompassisuunta, niin heti, että olet lähtenyt oikeaan suuntaan. Jos on vaikka 265 astetta, niin käännöksen jälkeen vaan tsekkaat, että 265 astetta. Silloin sä tiedät, että varmasti lähtenyt oikeaan suuntaan, ettei tarvitse muistella, että käännyinkö mä nyt oikein. No mä yleensä merkkaan ne väreillä, niin kuin vaikka punaisella vasemmat ja vihreillä oikeat kurvit. Ja yleensä mä katson vaan siitä sen kokonaiskilometrin määrän ja sitten sen värin nopeasti, että mihin suuntaan ja sillä meni. GPS-luokassa suunnistus tapahtuu tavallisella GPS-navigaattorilla. Moottoripyörän lisäksi tarvitset siis navigaattorin, joka ottaa vastaan GPX-jälkeä. Joku on tehnyt hienot reitit, jotka ladataan tänne GPS:ään. Ja sitten sen mukaan, mitä GPS näyttää, niin sinne suuntaan mennään. Eli GPS-sarja ajaa samat reitit kuin mitä tämä roadbook-sarja. Mutta niillä on vaan GPS:ssä valmis reitti ja kaverit seuraa sitten suoraan vaan jälkeen navigaattorin. Niin GPS-sarjahan on erittäin mukava sille, että jos se roadbook yhtään pelottaa, mikä sinällään on ihan turhaa, koska se on helpompaa kuin korttipeli sen roadbookin käyttäminen, niin eka kerran tulee GPS-sarjaa vaikka kaveriporukalla, jos se tuntuu, että mikä tämä homma on ja sitten siitä on helppo vaikka seuraavana vuonna sitten roadbook-sarjaa. Että joo, molemmat ryhmät GPS ja roadbook-sarja voi tehdä myös sitten tämmöisenä joukkueena, niin tiimillä. Tour-luokassa suunnistus tapahtuu opasta seuraten, joten moottoripyörän lisäksi et tarvitse muuta. Joo, eli sittenhän on vielä kolmas vaihtoehto, tämmöinen tour-luokka, missä opastaja lähtee keurille vetämään ryhmää ja se ajaa suurin piirtein samoja reittejä kuin muutkin. Ja se ei ole missään nimessä semmoinen vaativa, että sitä tarvitsisi yhtään sen enempää miettiä, vaan tulee ajamaan ja viettää hyvää viikonloppua. Kolmena päivänä sorakilometrejä tulee noin 1500, mutta koko määrää ei ole pakollista ajaa. Sitten kun me puhutaan, että ajetaan 500 kilometriä per päivä, niin ei sitä niin paljon tarvitse ajaa. Niin kuin meidän GPS-luokassa oli tosi hyvä, että monihan teki sen ratkaisun, että ne katsoivat, että okei, että tämä riittää mulle, ja sitten ne otti lyhyemmän tien tänne takaisin tänne ajapaikkaan. Tapahtuman yhteydessä on varustemyyntiä sekä mahdollisuus tutustua ja koeajaa uusia moottoripyörämalleja. Parasta tässä varmaan on se, että ajopäivät on niin pitkiä, että tämä niinku kehittää ajotaitoa. Kysymys on varsinaisesti oikeastaan luotettavuusajosta, mikä oli ennen vanhaa. Tässä on idea, että vehkeet kestää, mies kestää ja ei ylitetä kuljettajan kykyä eikä pyörän kykyä ja pitää semmoisen tasaisen tempon yllä. Et kuvitellaan, että kun on pikajuoksijoita, niin tämä ei ole ehkä semmoinen enemmän niin kuin hölkkä tapahtuma, mutta hölkätään vaan koko päivä. Itse asiassa tankkaukset on tänä vuonna oli järjestetty erittäin hyvin. Eli noita kannutankkauksia oli siten, että noin 200 rangeillä pääsi ihan hyvin. Olettaen, että ei aja hirveästi harhaan. Et ei se ei ole ongelma, että ei tarvitse olla isoa tankkia pyörissä. Pienemmillä pyörillä pystyy hyvin mukaan. No tunnelmahan täällä on aivan loistava. Porukka on samanhenkistä ja reilu meininki. Kaikki auttaa toisiaan ja tuolla reitillä jos jotain sattuu, niin varmasti kyllä kaverit pysähtyy ja kyselee, tarviiko apua ja muuta. Reitit oli hyvin suunniteltu ja liian vaikeita.
keli teki sen, että ne oli vaihtelevia. Oli tosi liukasta välillä ja välillä oli hyvää pitoa ja semmoista kivaa seikkailua. Itä-suomalainen luonto ja nämä Karjalan maisemat, jos ei näitä aikaisemmin nähnyt, nämähän on sanoin kuvaamattomat. Se aika ja rahamäärä, mikä tähän menee, niin tämähän on oikeasti niin kuin edullista. Ja tämä on semmoinen tehokas pikaloma irti arjesta, että tämä on 1000 kertaa parempi kuin 2 viikkoa Kanarialla. Hyvä henki ja uusia ihmisiä on saanut tutustua. Ja tämä on hyvin helppo tapahtuma tulla mukaan. Hyvät ja huonot tiet. Kaikki se, mitä tämän tyyppinen moottoripyörä kaipaa.